Ihan harmittaa, kun teepaita päällä tulee pikkasen kylmä, laittaa hupparin päälle, niin tulee kuuma. Joten voidaan arvata tästä, että tervetuloa Irlantiin. Mutta hei, ei tuu vettä. Ei tuu vettä. Vielä. Joo, pitäisi olla hyvä keli tänä viikonloppuna, mutta tänään on aika surkea. Aika kostea tuuli oli ja tuulee niin hemmetisti. Auto on pukeilla, sitä tsekataan Espanjan jälkeen. Pultti-tsekki, koska se jäi silloin tekemättä. Siinä ei nyt mitään. Siellä on nyt GR2 moottori edelleen. GR1 moottori on Samulilla. Ja siellä on ollut vähän enemmän probleemaa. Sanotaanko näin, että täystuho on ollut aika lähellä. Siellä on Espanjassa oikeastaan, niin siellä on tapahtunut jotain. Siellä on mennyt kampiakseli vähän kierroksia. Männänrenkaat oli ihan soronoo, se on sieltä valskannut, sen takia oli painetta tullut kellariin. Ja vaikka mitä. Kanteen tulee ihan täysremontti, sinne vaihtuu kaikki seetit ja kaikki venttiilit. Tää on oikeesti niinku ihan hemmetin iso. Se on ihan täysin uuden moottorin saa tehdä, et sieltä jää kiertokanget ja sitten kampuran sai kuulemma oikastua vielä, että ne jää ehjää, mutta muuten tulee kaikki uutta, niin on vähän paskatilanne sen kanssa. Mutta se on edelleen siellä Samulilla, se koittaa sitä rakentaa. Koitetaan saada siihen keksittyjä budjetteja, että saadaan Samulille pennoset siitä, että ei jäädä sitä velkaa, mutta tää on tämmöstä välillä. Muuten on täällä bojat pommissa, kaikki on niinku auton suhteen nyt kunnossa. Pitäisi olla ihan täysi ok nyt kisaa varten ja meillä jäi viime vuodesta aika hyvä setuppi välityksen ja muiden kanssa. Niin. Kaikki on sillä lailla ok. Tänään on torstai ja huomenna perjantaina meillä on aamulla jo. Terve! Ai. Huomenna aamulla perjantaina alkaa treenit. Täällä on niinku ekstra treenipäivä perjantaina. Pari lyhyttä treeniä. Ja sitten lauantaina on treeni ja laittelu. Sitten sunnuntaina kisa, eli on aika pitkä viikonloppu nyt tulossa. Ja kisan jälkeen sitten minä ja Mika ajetaan bussi takas Suomeen. Ja ollaan sitten juhannusaattona kotona. Tää on tämmönen vähän viikon reissu. Täällä myös on nyt sitten, taitaa joku Red Bullin drift-pursuitti. Sanovat, että siellä on amatöörikuskeja, jotka sitten voi päästä, 4 parasta pääsee Mastersin laitteluun. Sitä kautta voi päästä kilpailuun. Amatöörikuskit, siellä oli Dylan Karvia ja tähän kaikkea siellä oli. Et nyt se on amatööreiksi niitä, mutta joo, tulee ihan mielenkiintoinen. Täytyy jossain mennä kuvaa ja kattoo. Ja tossa ihan meidän radan vieressä. Tuolla näkyy ujosti, siellä näkyy katsamo. Niin siellä on ei Drift Masters vaan Drift Gamesin. Niillä on se semmonen oma pieni rata siinä, semmonen iso asfalttialue, mihin oli tehty kaiken näköistä. Mä veikkaan, että se on siinä. Ajetaan. Elikkä se on vähän semmoista Gymkhanan tyyli. Mitähän se sitten on? Elikkä semmoista tarkkuusajoa semmoisella pienellä radalla. Saavat siitä vähän showta sitten tehtyä ja sieltä pääsee sitten kuskeja. Eli siitä tuli meidän villikortit sitten 8 kuskista 4 villikorttia pääsee kisaan. Täällä on ihan hyvä, ettei pääse kaikki suoraan, että saadaan tommonen pieni actionipäjäys siihen. Saavat katsojille nähtävää ja se on ihan hyvä systeemi. Joo, ei mulla kummempaa. Laitetaan auto kondikseen ja sitten lähdetään käymään kaupassa ja sillä lailla on tää päivä ja katsellaan vähän ratajuttuja Tuomaksen kanssa ja huomenna sitten reenaillaan. No, onko viime kerroista nyt opittu mitään? No ei kai. Juuri näin. Ei vaan, ainahan saa oppijuu.
tämmöstä tää. Onneksi ei mitään kovin katastrofaalista, paitsi se moottori, mutta sekin on, ei ole ihan täysin meidän vika. Sitä ei tarkastettu viime talvena. Se jäi niinku tavallaan ehjäksi, niin sillä ajettiin. Joo, tässä ei ole ihan hirveästi kuvailtu. Tässä on ollut vähän kaikenlaista hässäkkää. Ei oo hyvä päivä. Luultiin, ettei tossa nyt taas mitään, mutta siinä on taas ollut mitään muuta kuin ongelmia. Ei oo nyt jiitset jumalat ollut meidän puolella. Ongelma on nyt seuraavanlainen, eli se röpeltää jonkun verran tyhjäkäynnillä, eikä me keksitä, että miksi. Siellä on ykköspytty semmonen, mikä menee vähän viileämmäksi silloin kun se tekee sen välillä, ei aina. Ja me ollaan vaihdettu kaikki, mikä vaan liittyy siihen pyttyyn, niin kuin bensasta ja sytytykseen, eli kaikki vaihdettu. Ongelma pysyy. No se on yksi ongelma, en tiedä liittyykö sama vai ei. Toinen ongelma on edelleen, että tossa nyt että toi lämpenee ihan hulluna, mitä se ei ole tehnyt ikinä ennen. Seilailee moottorin vedenlämmöt ihan miten sattuu. Kuumenee ihan liian kuumaksi, se hajoaa, jos mä ajan sillä tollasenaan. Nyt joko siellä on joku ilmalukko edelleen jossain, me ollaan yritetty koko päivä saada sitä. Tai sitten siellä on esimerkiksi vesipumppu menossa rikki. En tiedä. Mä laitoin viimeiseen vetoon kiinteät prosentit sinne jo vesipumpulle ja flekteille, että ne ois niinku samassa. Mutta se teki sitä silti. Elikkä vedot meni vähän perseelleen, sen takia ei pystynyt oikein keskittyä. Muutama ihan ok liidi, mutta sitten tuli semmosia vaihe, missä mitä ei normaalisti tuu. Mikan perässäkin ajoin, niin mä ajoin vähän se vaihteli ihan pienellä jossain välissä. Enkä mä tajunnut siinä veroaikana ollenkaan, mitä oli tapahtunut. Et niinku, keskittyminen menee ihan täysin nyt tuohon autoon ja katsotaan nyt saadaanko selvitettyä mitään vikaa, mikä siellä on. Mistä se voisi johtua. En tiedä. Jos ei keksitä tai ei saada kuntoon, ei lupaa hyvää meidän viikonlopulle. Huomenna jos tällaisena ajetaan, niin se on ihan siinä ja siinä, että uskaltaako ajaa, koska se saattaa sitten hajoa missä vaiheessa vaan, jos siellä on moottorilämmöt 120. Jokainen tietää, että se ei ole kovin hyvä juttu. Ja niin kuin sanoin, niin tämänkaan ei ole ikinä ollut mitään semmoisia ongelmia. Semmosta. Jatketaan selvittelyä ja koitetaan tehdä kaikkea, että saadaan tää kondikseen. No, se johtuu varmasti, kun tuo Red Bulli on tuolla. Mä oon enemmän monsterimiehi. No niin. Mä oon yrittänyt sua käännyttää, mutta ei se tullut mitään. Ei oo vielä toimi. Mitä sä teet? Tilanne eskaloi. Täällä on Juho laajennettu pultitsekin. Joo. Meillä on vettä männänpää. Sen takia se lämpää. Onko se ihan jääkyttävää? Niin. Sen takia se röpeltää eikä käy. Niin, ei hyvä meininki. Harmittaa. Huono meininki. Moottoriurheilun jumalat nauravat meille tällä hetkellä. Saadaan se purettua, että mä en tiedä, että saadaan sitä kuntoon. Täytyy kattoo, selviääkö mitään. Vai käykö niin, että tiimi joutuu selviämään? Tai yli huomenna. Tätä sitten halunnut käydä siellä Guinnessin tehtaalla. Voidaan käydä. Niin, se oli vaan se käynti eikä muuttunut. Noillakin on muuten Heinosilla moottoripaska. Joo, ja pari muullakin kaverilla. No niilläkin Juu, sitten ja vissiin vedon. Niin yksi veto ja Espeni kaataa siellä sementtiä koneeseen. Ja... Oliko se kiiveli, joka hajosi tonne johonkin lainaksi? Pöntisellä oli jo ongelmaa ja... Tää on hyvä paikka tää Irlanti kyllä. Meillä pitäisi olla kaikki irti. Nyt se on ainakin vettä. Nyt se on kauhea kohta. Laita sä ensin. Se on vähän tuo kalliimpi uimaa. Nyt se vesi menee tonne vähän tonne öljyn sekaan.
Hyvä puoli on se, että täällä on vakio tiivistä. Tässä on tommonen oma liekkirengas, niin se on. Tää on mukaan vakio tiivistä. Ei siinä oo tommosta. Ei oo. Tää on joku. Tää on joku Ateena varmaan. Täällä on Rangein tiivistä. Voi jumalauta. Joo. Mutta hyvä puoli on se, että löytyy vika. Ja meillä on tähän tiivistä, jos tää paksuus on järkeä. Missä siinä oli vika? Täältä. Tää on tämmönen rengas, niin se on poikki. Joo. Sieltä on päässyt. Vesi tuolta. No niin. Okei. Aika selkeä. Se digitaalinenkin olisi. Siinä ei oo. Oo. Mä Tää on käyttäisin tämän. 1.1 tai jotain. Se vakka menee ihan täysin tästä. Ei ongelma. Takai se oli vikassa. Tai saahan tuolla toisellakin Se on tarkemmin varmaan mitä 1.1. saa lukea. Oikein kun painaa, niin se menee. Niin, no juu silloin. Saa vaikka minkä mittaisen kun haluaa painaa tarpeeksi. Vakio jotain sitten sitä tai just se 3, niin se on ihan. Joo. Nostaa sitä vähän lähemmäs. Se olisi sitten helpomman puolella. Niin, totta kai. Niin kuin sai valita. Joo, kansipahvika oli arvailu, että meneekö oikeinpäin, niin kattokaa se kansi nyt, että se menee edes oikeinpäin. Älä niin norkorisen. Hei, eikö se menee sinne kanteesta? No, joo. Nyt sitten pojat. Tarkkuutta. Tää on tarkkoja hommia. Ei te nosta. Ei ne. Se on paljon helpommin näin, kun tämmönen nostelu. Ylhäältä se kiva, kun olisi noussut. Voidaan. Oletko joskus kuullut tallilla, että olisi kiva, kun olisi? Hei, sä oot pidempi kuin minä. Älä nyt rupea keulimaan. Samaan mittaisia arvoja. Nouse seisoo! Mitäs saada toi? Se nyt ihan töröttää siinä. Harrastaa mieluummin vasta hiihtämistä. Eli sit se on pakko laittaa se etupäin. Päivävä. Niin kun siellä se poltti. Älä laske liikaa. No näytä nyt Matias sääkin. Missä reijässä se käy? En tiedä, mut siinä oli jotain pakkoa. Joo, siitä se kasaan päin. Se on nyt kirjeellä. 110 metriä tekniikka. Tuplakiristetty. Tripa. Tripla kiristetty. Joo, ja tupla tarkastettu. Pakosarja menee jo kiinni. Kiitos, Clint Van Uur. Se varmaan katsoo meidän videoon, niin kiitos Clint. Oh, thank you, Clint. I will. Eikö se osaa muka suomea? Osa. Vittu perkelee! Niin. Joo, sitten... Nokat. Tällä kertaa koitetaan olla poikkasematta sitä. Nokat on paikallaan. Sano Juha Moisia tautta. Näin! Oliko toi Juha? Oli. Mailanen naapurista, terve! Kato, tuolta tuli tommonen kurkisteli. Ärsyttävä. Selän takaa kurkisteli. Siitä asti kun kortin sain, niin ei tää oo bensakone. Juha, mitäs puristukset? On ihan hyvin. Ollaan merkissä ja ollaan merkissä ja ollaan merkissä. No täällä ollaan kyllä hampaa vinossa, mutta Samuli on käskenyt, että laittakaa siihen. Sitten meillä on siinä. Niin kun nää tänään pelkäs, että onko jako kohdillaan, niin tokasin vaan, että
Ei se nyt haittaa se muutama hampaan on pielessä, kun Matiaksella on kuitenkin kokemusta tästä. Kun ottaa lisää tehoa. Niin. Kuittaatko? Ei se kauan ollut, pari vuotta. Niin, vaan pari vuotta. 3 kesää mä ajoin sillä silleen, että mä avasin koneen. Niin sieltä. Molemmat. Imu ja Mä Pakala. tarttaan, mä vähän pyöritän sitä, Samasta pielessä. jos ei tuu mitään mieleen. Onko sulla samanlainen fiilis kuin autolla? Oh. Mites sulla? Juha koittaa olla hiljaa. Oliko täällä melu? En mä tiedä. Joutu silleen kun Espanjasta tulee poliisit ihmettelee. Tuliko se silloin meille ihmettelevä kello? Ei silloin kun mä kävin heittää sinne kieltä, niin tuli sieltä poliisista ihmettelee. Näihin kuviin, näihin tunnelmiin. Onko aika ikävät kuvat? No niin, lauantai on lähtenyt käyntiin ja renkaita on myös mennyt. Hyviä ja huonoja uutisia. Oikeastaan moottori toimii. Joskus vähän tyhkällä vähän röpelsi, mutta se oli ykkösen tulppa. Eilisen jäljiltä niin oli aika musta. Se korjaantui kun lähdettiin se tulppa. Muutaman kerran hyppäs vaihe pois päältä, jos 4. vaihto. Nyt meni jopa 2 saakka. Ja menettiin välittää tuo laatikko uudestaan. Ei laatikko kuin perä uudestaan, että päästään ajaa 3. Mutta onneksi meillä on helppiä. Täällä on dogboxi. Kiitokset. Noin. Dogboxilla tosiaan tää on ollut tämmönen laatikko meillä täällä. Tää on ollut Pöytälaaksolla. Jemmassa, tää on suomalaisten käytettävissä. Ja iso kiitos Dogboxille. Päästään sillä nyt ajaan tuo laittelu ja sitten ruvetaan avaamaan omaa laatikkoa. Katsotaan, että mikä siellä on mennyt, mutta luultavasti 4 dogit siellä on mennyt, että tarvii vähän varausia. Ja meillä ei taida niitä täällä mukana olla semmosia, niin päästään nyt tuolla ajaa ja sitten päästään täältä, niin saadaan taas korjaa sitten vähän vaihelaatikkoakin. Mutta toivottavasti tämä moottori nyt toimii hyvin loppuviikonlopun ja päästään laittelusta kunnialla läpi, että treenit meni ihan suht ok, paljon paremmin kuin eilen, koska ei tarvinnut miettiä sitä konetta niin paljon. Mut sit muutaman kerran, tai se vaihde, kun se ei oikein mennyt kunnolla ja tuntui jotenkin, että se vähän takerteli, tai sit se oli vaan sen takia, kun se doki oli niin surkea, niin se hyppää pois sieltä, niin se vähän aiheutti ohjelmaa. Mut jos nyt se saadaan tällä kuntoon, niin mä uskon, että saadaan ihan hyvät laittelut aikaan. Entryssä oli vähän hässäkkää sen vaihtamisen takia, mutta sen jälkeen sitten niin kaikki osui kyllä hyvin. Uskon, että tulee ihan hyvät, jos saadaan tuo pelaa. Nyt TT ja Matias tuo ottaa vaihelaatikkoa irti ja ruvetaan. Oh no. Double cam. Juu, tästä täytyy vaihtaa vähän tästä meidän laatikosta osia tähän, kun tää on vaan tää pelkkä pötkö, niin toi jokehomma ja sitten tuolta kytkinkoppa ja härvelit ja
akseliin. Kaikkea pientä, mutta eikä se tästä on tässä nyt vielä aikaa. Noniin, lähtihän se. Tuli hieno teippiviritys, saatiin pysyä piuhat tää. Ja kiitos Jorkille saatiin tuolta uudet uniboolit tähän. Otetaan asentoon sit semmonen, että... Joo. Saa sen tonne paikalle. Näkee sen oikein asennon. Se meni helposti. Kyllä se on ihan kun se on suunniteltu tänne. Mitäs meillä on tänään ollut? Sulla se näkyy. Eilen kansio. Tähän huomenna. Älä. Kun voimansiirtolinjassa on näkö 2 komponenttia jäljellä. Niin, no mutta jos me illalla sais olla rauhassa, niin ei tarvi silloin enää tehdä mitään. Mut hei, ei elämää ilman motorsporttia. Ei, sitä tää. Drivers that would want to get themselves way up there, including this man, Juha Rittinen from Finland in this Toyota GR86 2JZ, 1,003 horsepower gearbox change between practice and qualifying for Rittinen. Said he finally broke a gearbox after all these years, but now out on circuit as Rittinen fires that car in. Good angle, good line, good speed as he puts it to the edge of the circuit. Good transition, look at that. Nice line, he's going to go way wide, holds onto it. How did Rittinen keep that on the circuit as he puts it right across the track, up onto the wall for the Finnish driver. Dials on big angle and over rotates. Juha askeleet selvillä. Pikkusen pauksia ja pisteet. Back on the line, Juha Rittinen now is the only man in competition that can upset the top 32. What can he do as Rittinen sits on a 0? He needs to get an 80.7 or more. What can he do as he flicks that car in, stands on the accelerator? Rittinen wants this, he needs it as he gets right to the edge of the circuit, fires it to outside zone 4. Beautiful line from Juha Rittinen as he opens up the throttle, stands on the accelerator, looks for outside zone 5, and this is textbook Juha Rittinen at the moment. Sets himself up beautifully for the wall run deep onto that outside zone 6. Final outside zone, he's across the line, it's done for Juha Rittinen. Yeah, Simon Olsen right now, probably no fingernails left watching that run go through because it was very clean. Hänen veto. Ei paras sitä paikkaa tää päivä on tarjonnut, mutta kokonainen. Hyvä. Oli vähän seiffiä, oli vähän liikaa jarrua tuossa Entry. Mut kyllä sillä yli 20 pitäisi tulla. Joo, se on tärkein. And the drift Finnish fans at 85.2. And Simon Olsen, ladies and gentlemen, we lose from competition. But 5, sijoitut 26 tai jotain. Paljon? 25 ja jotain roskia päälle. 26. Okei. Anna vaan taistella. Saatiin pisteet. Joo. Oli vähän seiffi. Miltä tää auto kuulostaa sun mielestä? No. Aikamoinen traktori. Niin on. Jotain on pientä. Ei se ollut syy tuohon ajoon, nyt oli vaan pisteet pois. No me ajetaan niin. Joo, mä ajan. Joo, se olisi laittelusta selvitty. Oli sitten viimeinen kerta, kun lähden käyttisrenkailla tänne laitteluun. Ensimmäinen veto. Alus mennä pikkasen pitkäksi, eka kurvi. Meinas mennä, sain sen ihan hyvin. Sitten lopussa tuli semmonen vähän hallitsematon spinni. Ja se oli vaan niin liukas. Vaikka oli vähän pintaa, mutta jostain syystä niin ei enää pitänyt samalla lailla. Niin
uudet renkaat laitteluun tästä lähin. Note to myself. Muuten tulee kuulemma läväriä, jos ei laita. Toinen veto oli sitten vähän safety. En halunnut ottaa riskejä, koska noin 0 alla. Niin piti saada pisteet vai päästään kaavioon. Niin oli vähän liikaa jarrua ja muuta, että saatiin varmasti pisteet siitä, niin saatiin 85 jotain. Niin päästiin kaavioon, niin on siitä ihan tyytyväinen. Auto on toiminut nyt ihan hienosti ja tai lähes hienosti. Vaihdettiin toi vaihelaatikko siihen ja se toimii nyt hyvin. Siinä ei ole mitään häikkää. Vaihteet menee silmään paremmin kuin aikaisemmin, koska me vaihdettiin myös unibooleja siihen, mitä ei ole nyt vähän aika vaihdettu. Niihin tulee aina pieni välys ja sitten se on vähän... Siihen tulee semmonen pieni. Nyt menee paljon paremmin vaihteet silmään ja paljon loogisemmin. Tuntee, että nyt se kolahti. Se on paremmin. Moottori ei enää ylikuumene, se on hyvä pointti, mutta meillä on taas tyhjäkäynnillä semmonen pieni röpellys. Se toimii kyllä täyskaasulla hyvin ja se ei tee tosiaan painetta mihinkään ja lämmöt pysyy kurissa. Eli siellä on varmaan joku venttiili saanut siipeensä, koska se eilen kun se oli se pahvi rikki, niin se kävi pari kertaa aika kuumana. Niin kuin reilu 100 astetta niin kuin heittämällä muutaman kerran. Ennen kuin mä sitten päätin lopettaa ajamisen, niin veikkaan, että siellä on joku aika... Nyt se on vaihtanut pyttyä, että se ei ole sama ja että siellä on kakkospytyssä nyt se... Kokeiltiin nykästä sieltä suutiliititä irti, kun auto käy, niin se oli 2, niin nyt sitten mittailla vähän välyksiä ja muuta. Että katsotaan, jos siellä näkyy jotain, mutta jos ei, niin se on varmaan vaan venttiili. Sitten vähän vuotaa. Mutta se on semmonen, että sille ei oikein voi nyt tässä mitään, eikä se kuitenkaan ei vaikuta täyskaasuun, että se on pelkästään toi tyhjäkäynti on vähän tommonen raffi. Niin, jos se ei saa kuntoon, niin sitten ei saa kuntoon, ajetaan sille joka tapauksessa, että ei sen pitäisi niin paljon vaikuttaa. Vaan pysyy venttiili siellä, ettei tipahda alas saakka. Mutta joo, muuten nyt toimii hienosti ja saatiin, niin auto on tosi hyvin ajettava, vähän vaihdettiin välitystä siihen ja sen puolesta toimii. Nyt sitten tää eilinen ja tää päivä ollaan oltu vähän liukkaita, niin nyt sitten huomiselle pitoja lisää. Ja meillä on Jason Panettia vastaan ilmeisesti ensimmäinen top 32. Ja se on ajanut kyllä tosi hyvin. Niin me oltiin siis 85 pistettä jotain ja sitten oltiin 80 jotain 6. kaavissa. Niin. Panetti ajoi hyvin, sai tosi aggressiivisesti nuo laitteluverot. En ole nähnyt itse miten sai jo reeneissä, mutta yleensä sillä vähän myös ailahtelee. Mutta täytyy tosissaan ajaa 32 jo, koska se ajaa niin hyvin ja se voidaan ratkaista se meidän peli jo sit siinä, että jos mä en ota tosis ihan täysin kaikkea irti, niin saattaa tulla aikaisin kotiin lähtö. Mut joo, huomenna vähän muuttuu sitten kun saadaan pitoja lisää ja toivottavasti auto pysyy yhtä hyvänä ajettavana kuin nyt. Ja ihan hyvä fiilis kuitenkin, että paljon on tehty taas hommia, ylimääräistä hommia. Tästä nyt tulee vähän tämmönen kerrontavideo ja enemmän tai vähän vähemmän actionia, kun meillä on aika pieni miehitys täällä. Ei ole ketään semmoista, kun kerkeäisi tässä kuvailee. Semmoista. Nyt tiimi on tehnyt paljon hommia ja saatiin tosiaan vaihdettua se kansipahvi ja vaihelaatikko. Isan jälkeen sitten vielä vaihdetaan tämä meidän oma laatikko luultavasti takaisin sinne tai jätetään se kokonaan pois. Ja sitten korjaillaan Suomessa. Suomeen kun päästään, ajetaan Mikan kanssa täältä bussilla pois, ollaan juhannusaattona kotona. Ollaan rauhassa juhannus ja sitten seuraavalla viikolla ruvetaan fiksailemaan näitä lehkeitä taas ja sitten on seuraavana on se Ideaparkin kisa Seinäjoella. Sinne olisi tarkoitus mennä ja siitä heti viikon päästä sitten Ahvenista. Ahvenista on Mastersi, johon on tulossa ihan hirveästi porukkaa. Niin siitä tulee makea. Joo, otetaan auto kuntoon ja vähän tutkii venttiilivälyksiä ja pojat tekee pulttitsekkiä tuossa. Mitä tästä?
professionals use Finjector and so should you. Go check out finjector.com. Älä nyt karkki. Mika tekee jotain tärkeää. Tuliko se niinku kattoo, kun mä tein töitä? Se kutsut siksi. Tää vapaa-ajan viattoa hyvälle porukalle. Aivan, joo. Täytyy muistaa töissä, kun ne sanoo, että se on paljon tehokkaampi tuolla radalla kuin tuolla töissä. Ei katso tätä videoa, nyt sä sanoit sen ääneen. Eniten mä pelkään, että Johanna näkee, että mä tein oikeesti nopeasti jotain. Välykset katsottu. Mikä oli tuomio? Mr. Mikaelson. Vähän niin tuolla. Tuolla on meitillä pikkusen muuttunut katso. Mutta kakkosen suuttimen kun irrottaa, niin käynti ei muuta. niin siis siellä on muuttunut välys kakkospytyn pakopuolella, mutta se on silti vielä toleransseissa, joten se ei ole se ongelma. Elikkä siellä on venttiilissä vikaa. Hankaamaa, kulumaa, kiilottumaa tai jotain muuta harmistuttavaa virhettä. Jolle ei voida tehdä mitään tässä. Ei me voi tehdä muuta. Joten laitamme läpät vaakaa huomenna ja Hän toteuttaa sinun pyytösi. onneksi sinne vie sitä kauko-ohjausta. Eikö se olisi hyvä, kun voisi nyt tänä kaukossa Hiljaa! ajaa? Tästä on 5 vuotta, kun nää suunnitteli sitä ekan kerran. Laitetaan satana vaijerikaasun siihen kohta uudestaan. Niin, mutta edelleen on olemassa myös mekaaninen keino lukita kaasu. Piiliskivi. Ei, kun sä vedät täältä näin, pannaan nokka siihen, kun sä painat kaasun pohjaan, niin siellä on semmonen lukkosolpa ja on niinku pakkilukko ja se on sit siellä. Voi vapauttaa täällä näin, tää voi myös sammuttaa napista. No niin. Ja sit voidaan sammutusnappia laittaa vaikka ilokaasu päälle. Nyt tulee taas sen verran asiantuntijat läpändeerosta, että mä sammutan tätä kameraa. Hei hei. Guys, again, we go back on the line. 2 Toyota chassis, yeah. A battle we wanted to pick. Certainly is a battle we've been looking forward to. Jason Benet, ladies and gentlemen, take on Juha Rittinen getting it done in the second qualifying run, taking some competitors out of qualifying. A lot of people shocked maybe at that 0 on the first qualifying run from this man. The OG of Finnish drifting as he slams that car into gear. Jason Benet out of the gate yesterday, swinging though with that wild initiation. What will he do right now as he leads in Juha Rittinen for a spot in the top 16? And he does, he goes for it as Jason Benet puts that car to angle. Oh man, looks good. Yeah, fires through, gets that car dialed and set up to outside zone 4. A little scrappy though, into the chase from Juha Rittinen, not really got himself in the fight. There's no questions being asked at the moment. Jason Benet up and gone, but it's not the cleanest lead line as Rittinen struggles to keep up with the pace of the Frenchman. Yeah, it's always easy to look at the chase and immediately go, okay, like what did they mess up? But maybe we'll take another look and focus on what's happening out in the lead to see if there's some sort of issue there. Benet looks like he goes for that same initiation that he did yesterday as well. Gets on the throttle really quick and yeah, from that angle, Juha just missed the timing and just never really fell back into form. It feels like he's down on horsepower or something, but we're hearing, we're hearing something. Let him know, Jacob. Let him know. Rittinen may have debeated his tire, and that could be why he felt so slow coming all the way around. So it's not like that Jason Benet led Rittinen. It is. We didn't see it from our other camera angle. So at DB, that's why that's why he didn't have the proximity. That's why he couldn't catch Jason Benet. Joo, aika vähän tuli kuvailtua tällä reissulla. Heidän tie loppui heti Top 32 alkuun. Heti entryssä lähti rengas vanteelta. Ja ei enää mahtanut mitään. Ei pysynyt perässä eikä siis olisi joka tapauksessa päässyt jatkaan sitä vedosta eteenpäin, koska ilman että renkaas on ilmaa, niin ei saa ajaa toistakaan vetoa. Harmittaa ihan hirveästi, koska tää oli vaikea viikonloppu tiimille. Kaikki teki ihan hirveästi hommia.
Ja sitten tää homma kaatuu tämmöiseen. Saatiin just auto toimii hyvin ja kun tälle päivälle lisättiin pitoa ja muuta, niin se rupesi toimii jopa paremmin, että olisi pitänyt varmaan laittelua ja on melkein niillä säädöillä. Koska tuli tosi hyviä liidejä siellä. Niin, ärsyttää ja harmittaa, että tää loppuu näin. Mut ei se auta mitään. Täällä on nyt autosta on vaihdettu takas ne oma laatikot nyt paikalleen ja siihen tilataan osat ja mennään Suomeen ja vietetään juhannusta ja sitten aletaan korjaan autoa ja valmistaudutaan Seinäjoen driftin kilpailuun. Sinne tulee aika paljon mastersipuskeja ja se on ilmaistapahtuma yleisölle, joten kannattaa tulla katsomaan. Tulee kova kapi. Siitä viikon päästä on sitten Ahvenisto ja joo, lähdetään tästä. Ei, mulla on vähän sanoja, mutta ja tuli vähän ehkä tylsä video, mutta kiva kun katselit tänne saakka kuitenkin ja nähdään sitten ehkä seuraavalla videolla. Moi moi!